Tervetuloa Puheena-podcastiin ja tänään puhutaan EU-sta ja etenkin ensi vaalikauden EU-politiikasta ja meillä on täällä vieraana kaksi eduskuntavaaliehdokasta, perussuomalaisista Teemu Keskisarja, tervetuloa. Kiitos. Ja kokoomuksesta Heikki Pursiainen, tervetuloa. Kiitos, moikka. Joo, tässä on mielenkiintoiset asetelmat nyt vaaleihin mentäessä ja kolme näitä tota, isoa puolueita, eli just teidän puolueet ja sitten sdp kamppaleet ja tuosta pääministeripuolueen paikasta ja mitä nyt vaikka edellistä vaalikautta seuraamalla on pystynyt niin kuin päätellä, niin ehkä teidänkin puolueen semmoiset tietyt linjaerot tulee etenkin näissä EU-kysymyksissä ja suhtautumisessa niin kuin semmoiseen ylikansalliseen, äh, voisiko levittäytymiseen, ylikansalliseen yhteistyöhön, mitä Suomi sitten tekee tuolla globaalilla areenalla, niin vähän tota, silläkin kulmalla nyt sitten lähdetään tähän jaksoon. Äh, viime vaalikaudella oli yksi tämmöinen merkittävä EU, kysymys oli tämä elpymisrahasto, josta oli niin kuin tiukka äänestys ja siinä teidänkin puolueet oli keskeisessä osassa. Ja tämä on siis semmoinen, voi ehkä kuuntelijoille vielä sen avata, että tämmöiset isot EU-hun liittyvät päätökset, mitä tehdään etenkin täällä Eurooppa-neuvostossa, missä siis yleensä on pääministeri edustamassa, niin niissä on tämä yksimielisyysvaatimus. Eli toisin sanoen jokaisen jäsenmaan täytyy hyväksyä ja Suomessakin nähtiin tämä tämä tota elvytysrahastokeskustelu, missä perussuomalaiset oli ikään kuin vähän viivyttämässä sitä päätöstä, niin aloitetaan tästä aiheesta. Eli jos ensi vaalikaudella tulisi tämmöinen elpymisrahaston kaltainen paketti EU:ssa, niin mikä teidän kanta olisi siihen? Koronaelvytys oli irvokasta pelleilyä. Jo nyt näemme, että ei kenenkään velkamiljardien sataminen taivaan mannana Italiaan ja Itä-Eurooppaan, aiheutti taloudelle entistä pahempia kosteusvaurioita. Seuraavan vaalikauden elvytys- tai pelastuspaketista meidän ei tarvitse puhua konditionaalissa, että jos se tulisi. Se tulee takuulla. Italian pankkisektorin täystuho on edessä. Siihen perussuomalaisten tai ainakin Teemu Aleksis keskisarjan kanta on ehdottoman kielteinen. Öö, mistä päättelet, että se on näinkin varmaa, että Italian pankkisektori olisi tuhoutumassa? Onko taloustieteilijä Heikki Pursiani minun kanssa eri mieltä Italian pankkisektorin hetkistä kondiksesta? En, en uskalla ihan noin varmasti lähteä ennustamaan Italian pankkisektorin kohtaloa, kun historioitsija keskisarjaa. Mikä Heikki sun kanta olisi tämmöiseen niin elätysrahaston kaltaiseen pakettiin, jos ja kun semmoinen saattaa ensi valkaudella tulla? No, aika vaikeahan sitä on sanoi jos et sä tarkemmin kuvaile sitä, että mitkä ne olosuhteet tällaiselle paketille sitten olisi, no. että, että toki niin, niin tota, täytyy sitten, kun asia tulee eteen, niin miettiä sitä, että, että tota, ottaen huomioon sen tilanteen, että mikä on, mikä on oikein. Mutta ei, toki on niin, että ei voida etukäteen sulkea pois sitä, että myös tulevaisuudessa tulisi sellaisia EU-rahoituspaketteja, niin joihin myös Suomi joutuisi osallistumaan. Mielestäni vastaus pelastuspakettiin tai elvytyspakettiin tai huuhaa pakettiin kannattaa miettiä etukäteen ja se vastaus on ei. Niin, yleensä kysymykset, kannattaa odottaa, että kysymykset kysytään ennen kuin miettii vastauksen niihin miten siis aatteellisella tasolla, jos miettii, että se paketti olisi sen luontoinen, että se lisää Euroopan maiden talouksien keskinäisriippuvuutta tämmöisen EUn yhteisen työkalun kautta, niin mi, mi, tietämättä nyt tarkemmin, mikä se sisältö olisi, niin miltä tämmöinen niin kehityssuuntana kuulostaa? No siis tietysti tämä niin kehitys, ähm... Tapa, mikä tässä koko ajan on ollut, että, että on menty, menty eteenpäin näiden kriisien kautta ja sitten aina vannottu, että seuraavaa kriisiä ei koskaan tule ja se aina, aina tulee, niin se ei varmaankaan ole optimaalinen tapa kehittää tätä EUn yhteisvastuullisuutta. Mutta kyllä, noin niin kuin, jos pysytään tälle puhtaasti teoreettisella tasolla tai ylätasolla, niin, niin, niin EUn koko hyvä puoli on se, että, että olemalla mukana siinä. siinä niin tota, Suomikin voi olla mukana ikään kuin ratkaisemassa näitä globaaleja tai Euroopan laajuisia, laajuisia ongelmia. Ja, ja niihin, niihin on luontevaa etsiä EU-tasoisia ratkaisuja. Miten hyvin Euroopan laajuiset ongelmat ovat ratkenneet esimerkiksi Kreikassa 15 vuodessa niillä yhteisillä ei kenenkään miljardeillamme me emme pelastaneet kreikkalaisia, emme auttaneet kreikkalaisia, vaan päinvastoin tuomitsimme heidät ikuiseen taantumaan ja niin. velkaorjuuteen. Ehkä, ehkä kreikallakin on vielä joskus mahdollisuutta päättää ikuisesta velkaorjuudesta pois, mutta, mutta ei, ei tietenkään ole niin, että tämä on aina mennyt kaikki asiat hyvin, mutta kokonaisuutena kyllä mä ajattelen, että, että EU on, on onnistunut ratkaisemaan paljon Euroopan tasoisia ongelmia ja että Euroopassa meni huonommin, jos ei olisi eu Mitä te lähtisitte ensi vaalikaudella muuttamaan Suomen EU-politiikassa, jos vertaa tähän, mitä se on tähän asti ollut? Eli jos ja kun te Arkadiamäelle astuisitte, niin millaisia muutoksia halajaisitte EU-politiikkaa? Minä pystyn alistumaan EUn pakkoveroon, eli miljardin nettomaksamissa vuodessa plus tullimenot ja plus pöyristyttävät hallintokulut. Niiden kanssa voimme elää ilman kapinaa. Mutta jos EU, Brysselin ylikansallinen byrokratia, ottaa lopullisesti haltuunsa Suomen luonnonvarat, metsät, 75 prosenttia Suomen pinta-alasta – Suomi menettää taloudellisen itsemääräämisoikeutensa rippeet. Se on minun mielestäni pahempi kansallisonnettomuus kuin esimerkiksi Länsi-Lapin luovuttaminen Ruotsin valtiolle. Niin, ehkä näin, näin tota, vahvaa lääkkeeseen on, on vaikea, vaikea sitten vastata. Itse pidän tätä aika liioiteltuna tätä kuvaa Bry Brysselin kaikkivaltioista byrokratiasta, että loppujen lopuksi se on suhteellisen heiveröinen ja ei ollenkaan kaikki, kaikki valtias. Öö, mä en ole niin kuin mitenkään nähä uhkana sitä, että Suomen taloudellinen itsemääräämisoikeus tästä nyt erityisesti kapenee. Ja en tiedä, onko kukaan ottamassa haltuun Suomen metsiä. Epäilen, että, että, että ei ole. Ja se on ilmiselvää, että, että, to, että kun meillä on globaali ympäristökriisi, niin, niin kaikki ne maat, joissa on metsiä, niin, niin niiden metsien kohtalo valitettavasti on, on ää, ää, muidenkin kuin ää, kyseisen maan asukkaiden intressien kohteena. Että meidän on mietittävä sitä, että mitä Brasilia tekee metsille, ja ei ole mitään ää, siinä sen ihmeellisempää, että, että muut maat miettii, mitä Suomi, Suomi tekee metsille. Metsävarojen ää, jotenkin. Symbolinen arvo on tietysti Suomessa, Suomessa tärkeä, mutta, mutta, on tietysti aika helppo liioitella niiden taloudellista arvoa. Jos ajattelee tätä Suomen nykyistä elinkeinonrakennetta, rakennetta, niin metsäsektori on, on siitä, siitä pieni osa. Ymmärrän, ymmärrän, toki tämän niin kuin sy, metsien niin kuin suuren symbolisen, symbolisen arvon. Meitä on kaikki kasvatettu siinä Suomi elää metsässä vihreä kulta propagandassa, mutta, mutta jotenkin niin... Ää, ää, itse niin kuin ajattelen, että, että meidän talouden suuret huolet on, on aika lailla muualla kuin nyt tässä siinä pelossa, että EU, Brysselin herrat tulevien meidän metsät. Sanoit, että Brysselin byrokratia on heiveröinen. 50 000 virkamiestä, 10 000 lobbarit, 700 meppiä, joista on 13 suomalaista käsitteet, jotka neuvosto ja komissaari sanoja myöten on lainattu neuvostoliitosta. Siitä on heiveryhtiöisyys kaukana. Niin, siis jos ajattelee vaikka, että kuinka paljon Euroopassa on byrokraatteja, niin on aika pieni, pieni osuus siitä. Parlamenttihan ei myöskään ole mikään byrokraattinen elin, sehän on demokraattinen elin ja, ja on oikein mukavaa, että, että tota, tällainen myöskin demokraattinen elin tähän EU-päätöksentekoon liittyy. Että kyllä, mä, kyllä niin kuin mä sanoisin, että huut tästä kaikkivaltiasta EU-byrokratiasta on suuresti liioiteltu. Mutta samalla on tietysti selvää, että, että, tota, että tästä läheisyysperiaatteesta ei pidä tinkiä, vaan, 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 totta kai Suomen pitää saada päättää kaikki ne asiat, jotka, jotka, vaan niin kuin on, jotka joita ei tarvitse EU-tasolla päättää. Mutta mä nyt, kuten sanottu, niin – kun me mietin näitä Suomen talouden lähiaikojen haasteita ja ongelmia, niin se, että Brysselin herrat ja rouvat tulee ja vie meidän metsät, niin, niin se, se, on, se ei pidä mua valveilla öisin. Tällä hetkellä Suomen asetuksista, laeista ja direktiiveistä vähän yli puolet tulee Brysselin kautta. Paljonko lisää pitäisi tulla kokoomuksen mielestä? Niin mä tässä edustan, en tietenkään voi edustaa koko kokoomusta vaatimaton edu ehdokas kuin olen, olen mutta, mutta on totta, että suuri osa merkittävä osa sääntelystä tulee Euroopasta. Mutta edelleen sanon, että, että kun mä mietiskelen sitä, että mitä niin kuin, mitkä meidän probleemat on, niin meidän, meidän talouden suuri uhka ei ole se, että Bryssel vie meidän metsät, vaan se, että me vanhennutaan ja näivetytään ö, tänne pohjan perukoille. Ja, ja se taas on, tapahtuu aivan varmasti, jos me omaksutaan perussuomalainen eh, nurkapatriottinen sulkeutuneisuusohjelma. Nimenomaan säätelystä ja kahleista valtaosa tulee Brysselistä. Enkä tiedä, missä päin Strasburgia tai Luxemburgia sijaitsee ikuisen nuoruuden lähde, josta Suomalaisten ikäytyminen voidaan sanoa. Niin, mutta, mutta tarkoitin sitä, että tämä meidän ikääntyminen on se ongelma, mikä mua valvottaa, ei se, että Brysselistä viedään meidän metsät. Mä sanoisin niin, että, että Suomen Suomen taloudellinen Suomen ja suomalaisten taloudellinen itsemääräämisoikeus on paljon suurempaa osana Euroopan unionia kuin se olisi sen ulkopuolella. Eli tässä mun mielestä niin, tyypillisesti niin tota, ihmiset sekoittaa sen kaksi asiaa, sen, että meillä on joku muodollinen suvereniteetti, joka, joka sitten tota, ä, takaa mukaan meille ä, ä, erittäin paljon toimintavapauksia versus siihen meidän todelliseen toimintavapauteen, joka on totta kai paljon suurempi jättimäisellä yhteismarkkinalla kuin mitä se olisi, olisi yksinään. Mihin tämä perustuu? No siis aivan yksinkertaisesti niin tavanomaiseen analyysiin, että jos sä mietit vaikka sun taloudellista itsemääräämisoikeutta yrittäjänä, tai sun mahdollisuuksia, sun taloudellisia valinnanmahdollisuuksia, niin onhan nyt huomattavasti suurempi osana yhteismarkkinaa kuin mitä ne olisi, jos Suomi ei olisi osa yhteismarkkinaa. Että se, että, se, että niin kuin me niin kuin muodollisesti saataisiin päättää omasta sääntelystämme täällä näin esimerkiksi EUn ulkopuolella – niin todellisuudessahan me ajauduttaisiin Norjan asemaa, jossa niin se sääntely tulisi meillä vain ulkopuolelta määrättynä ja me ei päästä edes siihen, siihen vaikuttamaan. Niin, äh, tarkoitatko se, että EUn myötä Suomen kansalaiset, yrittäjät, ikään kuin yksityisen sektorin toimijat, niille avautuu enemmän valinnan Ja myöskin julkiselle taloudelle. Että, niin, että Suomi, Suomi, pienenä taloutena käytännössä joutuu, joutuu joutuisi noudattamaan isojen äh, äh, Tyttöjen ja poikien sääntöjä joka tapauksessa. Ja jos Suomi ei itse kuulu mihinkään, ei kuuluisi eu niin me ei päästä edes päättämään niistä säännöistä. Että on jotenkin aivan, aivan niin kuin naurettava ajatus se, että me pystyttäisiin välttymään EU-sääntelyltä olemalla EUn ulkopuolella. Näin ei todellakaan olisi, vaan päinvastoin se EU-sääntely tulisi meille silloin täysin ulkopuolena annettuna, koska se on meidän tärkein kauppakumppani. Mitään keinoa Suomelle välttyä. EU-sääntelyä ei ole. On vain, ollaan joko mukana päättämässä siitä tai ulkopuolella, mutta se sääntely me kohdataan joka tapauksessa. Jos tätä keskusteluohjelmaa katsoo yrittäjä, kysyn sinulta, tuntuuko, että sääntely ja byrokratia on vähentynyt viimeisen kymmenen tai 20 vuoden aikana? Onko nask perustaminen jos tätä katsoo yrittäjää, niin kysyn häneltä, että haluaisiko, että Suomi kuuluu eu vai ei kuulu eu niin hän, jokainen yrittäjä, ainakin ulkomaan kauppaa käyvä yrittäjä sanoisi, että kyllä Suomen kannattaa kuulua eu Jokainen ulkomaan kauppaa käyvä yrittäjä sanoi myös vuonna 1916, että totta helvetissä Suomen kannattaa kuulua Venäjän imperiumiin, kun 90 prosenttia ulkomaan kaupastamme on emämaan kanssa. Niin. Mutta kohtalon kello Löi, niin, vuonna 1917. Nyt, ei toki ole vuosi 1916 ja EU ei ole Venäjän imperiumi. Mutta itse otit puheekseen, että jos kysytään yrittäjiltä, mitä mieltä he ovat, niin kysytään yrittäjiltä. Ja mä kehotan sinua löytämään, löytämään, yhdenkin ää, kansainvälistä kauppaa käyvän yrittäjän, joka ei ole sitä mieltä, että Suomen kannattaa kuulua EUun satun olemaan itse ammatiltani yrittäjä ja teen yrityshistorioita firmoista, jotka käyvät hyvinkin kansainvälistä kauppaa. Ja erityisen ahdistavaksi, musertavaksi byrokratian kasvun kokevat sellaiset ihmiset, jotka tekevät oikeaa fyysistä työtä esimerkiksi maataloudessa ja metsätaloudessa. Mikä osa Maamiehen emännän työpäivästä meni 80-90-luvulla näppäilyyn ja papereiden pläräämiseen. Ja mikä se tuntimäärä on tänään? Odottelemme mielenkiinnolla niin, kommentteja. Siis se se on jästi, nyt poukkoilla asiasta toiseen. Äsken puhuttiin siitä, että mitä, mitä mieltä yrittäjät on eu Mä totesin, että yrittäjät kannattaa eu Nyt sä puhut sitten maatalousyrittäjistä. On tietysti niin kuin aika, ehkä, ehkä se on se joukko, joka, jonka Bryssel-kritiikki on vähiten purevaa, koska EU-menoista merkittävä osa, ellei suurin osa, on maataloustukiaisia, joita maksetaan Suomessakin miljardeja maatalousyrittäjille. Ja käytännössä se syy, minkä takia maatalousyrittäjät joutuu täyttämään niitä papereita, on se, että ne elää julkisella tuella. Ja näin vaan on silloin, kun julkista rahaa käytetään, niin siitä rahakäytöstä joutuu raportoimaan ja lomakkeita voi täyttää. Et suurimman osan niistä lomakkeista voi välttää sillä, että ei ota vastaan maataloustukea. Jos hyppään nyt tähän maatalouskysymykseen hetkeksi, kun tosiaan <coughs> jos katsoo vaikka tätä EUn monivuotista rahoituskehystä, niin tosiaan suurimmat on just tämä kohesiorahat ja sitten nämä tota maatalouspolitiikka. Niin mitä te olette mieltä tästä maatalouspolitiikasta? toisin sanoen, koska EU paljon tukee maataloutta unionin alueella, niin onko tämä tarpeellista tai toimivaa? Minä äänestin EUn puolesta vuonna 1994 siitä syystä, että sanomalehdissä luki että elintarvikkeet halpenevat 30 prosenttia, bissen ja Rökin verotus jopa loppuu. Ja 90-luvulla oli myös katellinen kaupunkilainen luulin, että EUn myötä suomalaista maanviljelijää ei enää tarvitse rahoittaa muiden kuluttajan kukkarosta. Mutta EUssahan maataloustukijaiset kääntyvät nurin kurin siten, että Suomi maksaa tukea paitsi omalle maataloudelleen, käytännössä myöskin Keski-Euroopan maataloudelle erilaisten byrokraattisten härveleiden lomaston. Onko tämä järkevää sun mielestä? Mielenvikkainen on oikea adjektiivi. Kerran nyt löytyy mun mielestä selvästi tämmöistä yhteistä, yhteistä pohjaa tässä, että järjestelmä on tosiaan, tosiaan järjetön. Mutta nyt kun <laughs> puhutaan näistä, sä niin mielellään vetot näihin näihin kansan, työtä tekevän kansan mielipiteisiin, niin mä uskon, että tämä sun näkemys ei ole kovin suosittu suomalaisten maataloustuottajien maatalous keskuudessa. Suomalaiset maataloustuottajat eivät halua elää almuilla, eivät Helsingin almuilla, eivätkä Brysselin almuilla. He haluavat elää omalla työllänsä, esimerkiksi suomalaisella reilun kaupan leivällä ja Maidolla, Aha. Jossa lukee, että tästä Mua meni 50 tämän, tämän, on erittäin, viljelijän Tämä on erittäin kiinnostava kysymys. Miten, miten sä organisoisit tämän järjestelyn? Tullimuureilla vai millä sä tota, pitäisit suomalaisen maatalouden kilpailukykyisenä? Tullimuurit eivät palaa ja Brysselin lainsäädäntö tietenkin kieltää reilun kaupan suomalaisen leivän. Siinä on edettävä vapaaehtoista tietä ja matkittava kehitysmaiden auttajia. Jos reilun kaupan leipä, maito, voikana, kokeilu kusahtaa, niin sittenpä ainakin näemme, että ei suomalaista kuluttajaa oikeasti kiinnosta kotimaisen maatalouden siis nyt nyt huoltovarmuus. Mua kiinnostaa todella paljon nämä yksityiskohdat, että millainen tämä reilun kaupan järjestelmä mahtaisi olla. Jos ruisleivässä lukee, että tästä meni 50 senttiä, Varsinaissuomalaiselle, pohjalaiselle, uusmaalaiselle maanviljelijälle, niin eikö, eikö näitä jonkunmuoden... Näitähän, niissä on Suomen lippu juttuja, vähittäiskaupalla on ollut tämmöisiä kampanjoita. Suomen Nähdäänkö lippu, sen... juu, mutta se tarkoittaa, että keskusliike vetää mä siitä 90 mä oon, prosenttia. Mä, oon, mä oon niin kuin, siis mun mielestä on ilmiselvää, että tällaisella vapaaehtoisella järjestelyllä niin ei voida Suomen maatalouden ongelmia ratkaista. Eli me ollaan käytännössä niin kuin todelliset ratkaisut tähän maatalouskysymykseen on se, että, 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 että mikä osa Suomen maataloudesta ylipäänsä voi olla kannattavaa ilman tukiaisia tai huomattavasti nykyistä kitsaammilla ja paremmin suunnatuilla tukiaisilla ja ja tätä meidän täytyisi pohtia ja miettiä sitten, että, että ne, ne, ihmisi, ne, ne maatilat, jotka ei ole kannattavia, niin, niin niiden ihmisten pitäisi sitten varmaankin tehdä jotain muuta. Tässä Mutta olisi... tämä on erittäin vaikeaa tietenkin poliittisesti. Eikö tässä ole se ongelma, että koska muut maat tukevat, niin silloin toisin sanoen, jos yksi maa lopettaa tukemisen, niin silloin siellä se ei, ei ole kovin hyviä markkinaehtoisia edellytyksiä toimia. Koska jos kaikki muut maat tukevat, julkisit varoista niin paljon. Maatalotta niin silloin sieltä tulevat elintarvikkeet. Saas... Se, on, se, on, toki niin kuin tällainen ikään kuin nollasummakilpailu, niin, niin, se, on, se on ongelma ja, ja, siihen voi miettiä, että mikä on niin kuin rationaalinen responssi siihen, että onko rationaalista lähteä itse niin mukaan tämmöiseen, tämmöiseen kisaan. Mutta uskon, että vaikka, vaikka me ajateltaisiin ajatelta sitä, että, että meillä niin kuin maataloutta tuettaisiin jonkin verran, niin tota, meillä olisi oikein paljon mahdollisuuksia esimerkiksi niin ei-EU tämän kansallisen tuen pienentämiseen ja suuntaamiseen ihan, ihan, ihan uudella tavalla, vaikka, vaikka tämä niin kuin sun kuvailema ikään kuin nollasummakilpailutilanne pakottaisi tukemaan maataloutta jonkun verran. Toinen, toinen sitten tietysti, jos on tämmöinen ääriliberaali, niin voi kysyä, että, että miksei vaan nautita siitä, että muut maat haluaa maksaa osan meidän ruokalaskusta, mutta tota, se on ehkä liian, liian radikaali radikaalia ajatus tähän suomalaiseen kenttään. Mutta se, että nämä niinku, nykyiset maataloustuet olisi jotenkin meidän kohtalo, niin mä, siihen mä en usko. Mutta mä en myöskään usko siihen, että on joku tollanen ikään kuin yksinkertainen ö, konsti, jolla, jolla, jolla sitten ihmiset, ihmiset saadaan maksamaan niin paljon enemmän suomalaisesta ruuasta, että se niinku, ö, pysyisi, että meidän, meidän tiloista on merkittävä osa ö, tai että kaikki pysyisi kilpailukykyisenä ää, vapaaehtoisen ää, toiminnan avulla, niin siihen, siihen mä en kyllä uskoa. Mehän, mehän, voidaan ratkaista myöskin pieni, pieni siihen, että me laitetaan vapaaehtoinen, että ihmiset saa vapaaehtoisesti maksaa re, reilua palkkaa. Kaikki, ne, us, kaikki, ymmärtää, että tämmöinen järjestely ei voi toimia, että meidän täytyy tuottaa sellainen järjestelmä, jos ihmisillä, jotka käy kauppaan, on kannustimet toimia halutulla tavalla ei, ei sitä tästä vapaaehtoisuuden varaa. Rakkaat talousviisaat, rakkaat sityihmiset, katsokaa taivaan merkkejä. Jolle te jaksa lukea 1800-luvun historiaa, niin lukekaa edes viime vuoden uutisia Ukraina ruokakriisi, jota ennen nälänhädäksi kutsuttiin. Vuoden parin kuluttua saattaa hyvinkin sataa taivaalta tuhkaa ja tulikiveä. Ja meidän on hinnalla ja millä hyvänsä silloin saatava jokainen siemen vakoon. Nyt on maailmanhistoria huonoin hetki romahduttaa Suomen elintarve oman omavaraisuus. Eli miten sitä omavaraisuutta tulisi nostaa? Siten, että Suomi ei ole riippuvainen lannoitteiden maahantuonnista – Siten, että on ainakin varastossa ammattitaidosta porukkaa, joka hätätapauksessa kylvää peltonsa ja maanviljelijät eivät lopullisesti hylkää elinkeinoansa, joka on tilapäisesti kustannut kriisissä. Vaatiko tämä julkista rahoitusta vai onko kyse enemmän jostain kansalaisten heräämisestä tai tämän tyylisestä asiasta? Lyhyellä aikavälillä. Kansalaiset eivät herää eikä se riitä. Valtiovallan on valitettavasti pakko olla siinä mukana, vaikka kyllä minuakin kirpasee. Me, Suomen maataloushan ei ole missään väliaikaisessa kustannuskriisissä, vaan se on pysyvästi kannattamatonta. Ja ei ole mitään semmoista niin väliaikaista ongelmaa, vaan pysyvä ongelma. Nyt kysymys siitä, että millä, mi, millaiseen omavaraisuuteen Suomi, Suomi pystyy. Niin Mistä tiedät, että se on pysyvä? No, koska se on ollut, koska me on jouduttu maksamaan miljardien maataloustukia jo vuosikausia ja maataloustuottajat itse sanoivat, että jos se otettaisiin pois, niin sitten maatalous, juuri keskustelukumppanikin sanoi, että se johtaisi maatalouden tuhoutumiseen, niin siitä on kai silloin lähdettävä, että se on, se on pysyvästi kannattamatonta. Ja tietenkin meillä on menemättä yksityiskohtiin, niin meillä on varmasti jotain maataloustuotantoa, joka on kannattavaa, mutta kaikki ei ole. Nyt omavaraisuus on mielenkiintoinen kysymys, koska asiantuntijat on tästä yhtä mieltä, mikä on myös täysin itseään selvää, on se, että eihän meidän maataloustukijärjestelmä ole millään tavalla optimaalinen omavaraisuuden säilyttämisen kannalta, että meillähän tuetaan niin – semmoisia alueita, jotka on omavaraisuuden kannalta ehkä tarpeettomia. Meillä on semmoisia tuotantomuotoja, vaikkapa kasvihuoneviljely, jotka ei, ei, tietenkään ole niinku tästä omavaraisuusnäkökulmasta kannattavaa. Jos meidän maataloustukijärjestelmä olisi oikeasti suunnattu omavaraisuuden maksimointiin, niin se näyttäisi aivan, aivan toisaalta. Ja on ihan selvää, ja, ihan, ja se on tietenkin lausuttu ääneen, että maatalouspolitiikan tavoitteet on, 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 ihan muuta kuin, kuin omavaraisuuden säilyttäminen. Se sitten isompi kysymys siitä, että miten omavarainen Suomi voi oikeastaan koskaan olla minkään suhteen ja miten järkevästi on tavoitella, niin on, on tietysti isompi kysymys, koska ö, käytännössä ö, ka, erittäin merkittävä osa kaikesta, mitä me tarvitaan myös maatalouden tuotantopanoksista, väistämättä tuodaan ulkomailta Suomeen, kuten polttoaineet nyt niin kuin ensin. Ensi, tota, ä, ä, ne, mitä tulee ensimmäisenä mieleen. Eli Suomihan ei sillä tavalla voi koskaan olla riippumaton muusta maailmasta kuin, kuin tämmöinen omavaraisuusajattelu ä, haluaa. Paljon, paljon, paljon mun mielestä tärkeämpi on se, että Suomi, Suomi varmistaa sen, että, että, tota, että meillä, on, meillä on riittävä omavaraisuusaste, joka olisi poliittisen keskustelun aihe, mikä se on. Kysyttäisiin, että mikä on niin kuin halvin tapa saavuttaa tämä oma ja sitten toimittaisiin sen mukaan. Ja sitten pyrittäisiin varmistamaan, että, että Suomi ei joudu kriisitilanteessakaan sillä tavalla eristyksiin, että me ei saada tänne välttämättömiä tarvikkeita, koska me ollaan pieni maa ja me tuotetaan mikroskooppinen osa siitä, mitä me tarvitaan. Ja se ei koske pelkästään ruokaa, vaan kaikkea muutakin välttämätöntä. Jos historiasta voimme vähänkin oppia, ja jos historia hiukankin toistaa itseään, niin kriisitilanteessa Suomi tietenkin joutuu eristyksiin. Maailmansodat, pienemmätkin sodat katkaisevat merireitit yksin tein. Ja Suomen maatalouden kannattamattomuus on väärin käsitys. Kyllä Suomen maaperästä putkee ohraa ja kauraa ruista, vaikkei aurinko helli. Kyllä suomalainen lehmä lypsää ja kanat pyöräyttävät munia kysymys on vaan siitä, että sitä alkutuottajan työstä tolkuttoman, kohtuuttoman iso osa menee välikäsille ennen kaikkea kaupan keskusliikkeisiin. Piru vaikea ongelma, jota moni komitea mietintö on yrittänyt ratkaista, mutta syystä tai toisesta se ei nykyisessä kilpailutaloudessa ole onnistunut. Milloin muuten Suomi on viimeksi ollut omavarana maatalouden suhteen, jos historiaa miettii? No ylijäämääkin oli jo 1950-60-luvulla kuuluisat voivuodet, vaikka omavaraisuus oli 20-30-luvun Suomessa pyhä tavoite ja aikalaiset pelkäsivät, että se ei ole realismia. Olikohan omavarainen silloin kaisen sen suhteen, että niin kauan kuin meillä on maatalous ollut koneistettu, niin se ei ole ollut panosten suhteen omavarainen. Se, että, että, onko ylituotantoa rauhan aikana vai ei, niin siitä siitähän ei voi sitä päätellä, että, että ollaanko me kriisitilanteessa omavaraisia. Se, että mitä tarkoittaa kannattamaton, niin, niin sehän kannattavaa työhän ei ole sitä, että syntyy hedelmää, vaan että syntyy, syntyy hedelmää kannattavalla tavalla. Eli kyllähän on myös niin, että jos minä perustaisin Heikin, Heikin torppatilaan ja ryhtyisin viljelemään naurista siellä – niin epäilemättä pari vuotta yritettyä, niin, niin mäkin saisin muutaman, muutaman nauriin kasvatettua, mutta kukaan ei voisi kutsua sitä kannattavaksi sitä toimintaa sen takia, että, että siitä nyt syntyy jotain jälkeä. Kysymys on se, että syntyykö jälkeä sillä tavalla, että, että ne, ne työn tulokset on, on arvokkaampia kuin siihen käytetyt panokset. Ja näin ei valitettavasti Suomen kaikessa maataloudessa ole, kuten ei olisi Heikin naurisfarmillakaan. Ja Toki, toki niin kuin Suomen, Suomen, vähittäiskauppa voisi olla vähän vähemmän keskittynyt, että meillä voisi olla, olla, siellä kilpailua ja se voisi parantaa sekä kuluttajan että maataloustuottajan neuvotteluasemaa. Mä en kiistä sitä, mutta, mutta siis se on väärin käsitys, että välikädet jotenkin, niin kuin tuottamattomat välikädet jotenkin syö sen maataloustuottajan tuottaman arvon, koska ja meillähän se, että meillä on kananmuna tai maitotölkki tai leipä tuolla niin lähiko-marketissa sadan metrin päässä, niin siitä arvosta, mikä me saadaan, kun me käydään, käydään siellä aivan uskomattoman hyvin varustetussa lähikaupassa, niin erittäin pieni osa siitä arvosta on tuotettu siellä pellossa. Vaan se arvo syntyy siitä, että aivan uskomattoman kehittynyt yksi ihmiskunnan, niin kuin mielettämistä saavutuksista. Moderni elintarvikeketju pystyy niin kuin tuottamaan sen, sen, ää, niistä maataloustuottajan tuottamista raaka-aineista, niin meille sen uskomattoman valikoimaan sinne kauppaan sadan metrin päähän. Ja se, se arvo, niin kuin sitä voi ruveta arvioimaan siinä, että jos meidän pitäisi itse käydä ostamassa ne niin kaikki tavarat sieltä tota, maataloustuottajalta ja sitten kuljettaa ne, niin jalostaa ne, ö, ö, niin, niin ei me mitään muuta tehtäskään. Eli on aivan luontevaa, että maataloustuottaja saa aika pienen siivun siitä elintarvikkeen arvosta, koska se myös tuottaa aika pienen siivun siitä elintarvikkeen arvosta. Ja loput tuottaa tämä uskomattoman hienostunut elintarvikeketju, joka niin kuin on yksi meidän sivistyneen elämänmuodon peruskulmakivistä mutta me ei vaan huomata sitä, koska se on, me pidetään sitä niin itsestään selvänä. Et vasta kun sitä rupeaa ajattelemaan, niin ällistyy siitä, miten, miten hieno, hieno ää, järjestelmä se onkaan. Minä veisaan kulutususkonnon kotkotuksista ja hienoista elintarvikeketjuista. Kun muuja keittää minulle kaurapuuron ja tinttaan siihen voiselmän, minua 90 prosenttisesti kiinnostaa se, että – maistuu hyvältä ja on suurin piirtein terveellistä ja hyödyttää jotakin maamiestäni tai maannaistani, joka on tehnyt oikeaa rehellistä työtä sen eteen. Ja myöskin ne kaikki, kaikki tota, tuhannet ihmiset, jotka on osallistunut siihen, että se tota, on saanut sen voin ja sen kaurapuron siitä lähikaupasta haettua, niin – minä, minä, myöskin arvostan heidän työtään ja heidän sen koko järjestelmän kekseleisyyttä. Tosiasiassa niin, niin ilman tätä elintarvikeketjun tuomaa arvoa, niin me kaikki, meidän sivistynyt elämänmuoto, sunkin kaurapuuron syöminen, niin olisi, olisi, täysin mahdotonta. Ja se maamiehen tuottama kaura on vain hyvin pieni osa sitä ää, mielettömän monimutkaista arvoketjua, joka sen kaurapuron siihen lautaselle tuottaa. Se että, se, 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 että siinä ei ole kysymys mistään kulutusyhteiskunnan kotkotuksesta, vaan siinä, siinä on kysymys si, se, sellaisesta ää, mielettömästä yhteiskunnallisesta innovaatiosta ja työjaosta, joka, jonka ansiosta sinäkin voit ää, olla – kuuluisa historioitsija sen sijaan, että se vietäisit, koko aika niin elintarvikkeiden hankinnassa. Ja ei, se ei ole kulutusyhteiskunnan kotkotus, vaan olipa me organisoitu meidän yhteiskunta muuten, miten hyvänsä, sosialismi, kapitalismi, mikä tahansa, niin jos me halutaan nauttia tällaisesta elintasosta, mikä meillä nyt on, niin tämä elintarvikkeketju on siinä yksi kulmakiviä. Ja jotenkin niin se on hyvin, Mun mielestä semmoista, ee, vaan ee, ei kovin, mitä mä sanoisin, eiko, se on vähän laiskaa ajattelua niin kuin ajatella, että tässä on kysymys maamiehen ja ihmisen välisestä vaihdannasta, vaan siinä välissä on todella monimutkainen ketju, jossa on paljon muitakin ahkeria ihmisiä kuin nämä maamiehet. En minä väitä kauppiaita tyhjän toimittajiksi tai halveksi auton kuljettajan ja mainosmiehen työtä, Väitänpä vaan, että ruoan valmistaminen, tuottaminen, kasvattaminen on ylivoimaisesti isoin lenkki siinä elintarpeiden ketjussa. Koska ilman sitä pohjaa ja alkutuotantoa ei ole mitään. Hyvin nopeasti vatsakurniin ja sananmukaisesti näennymme nälkään. Olisi me nähnyt, me nälkää, aivan, a, jos mikä tahansa muukin osa siitä ketjusta puuttuu, niin me ei nälkää. Ja se, minä niin mielelläni että tätä maailman, maailman historiaa, niin se on kyllä myöskin niin kuin nälänhätien historiassa, niin, niin ää, tiedetään paljon nälänhätiä, missä se ongelma ei ole ollut siellä maamiehen sadon päässä, vaan se ongelma on ollut nimenomaan siinä ruoajakelussa Ja... Se on ihan yhtä tärkeä osa vatsan kurnimisen estämisessä, kun se on, on tämä maanviljelystyökin. Joo, vois mennä tuohon. Ai, sä et halua jatkaa, Joo, jatkaa tästä. Joo, vähän, vähän mennä mä, mä, mä voisin puhua tästä vaikka, vaikka kuinka kauan. Ja niin tässä samassa talossahan on toi tuota, elintarviketeollisuusliitto, niin mä jotenkin. Niin niin varmaan sieltä lue, tulee lue jotain säteitä mun, säteitä mun päähän. Mä puhun, puhun siksi niin innostuneesti tästä ruokaketjuista. Mutta toi velkaantuminen siis, että kun sehän on myös kansallisen politiikan tai talouspolitiikan ilmiö, mutta myös niin tämmöinen ilmiö. Ja jos nyt katsoo siis eri näitä euromaita, niin, on niinku puhutaan velka jopa niinku 100 prosenttia suhteessa bruttokansan tuotteeseen. Ja sitten on tämä ilmeinen riski. Italia ja täällä mainittiin, että joidenkin euromaiden talous saattaa ajautua niin peruuttamattomiin ongelmiin Ensin niin vaalikauden aikana, niin mitä tällä velkaantumiskehityksellä teidän mielestä tulisi tehdä? Jos miettii nyt, voi, voi oikeastaan sekä niin kuin Suomen kehikossa, mutta myös osana EUta, mi mi miten Suomi voi siihen vaikuttaa? Jospa EU edes piloillaan, leikillään, kokeilumielessä noudattaisi ikiomia sääntöjään ja perussopimuksiaan, lopettaisi yhteisvelalla elämöinnin. Jokainen valtio vastaa omista luotoistaan. Mielenkiintoista nähdä, sijoittaisiko kukaan suomalainen ikiomia rahojaan omasta kukkarostaan, penniäkään tai senttiäkään tai euroakaan Kreikan valtion joukko velkakirjoihin tai Italian Espanjankaan. Ei, koska me olemme puhaltaneet kaikkien aikojen suurimman digitaalisen kuplan, joka parailee tuonne avaruuteen asti. Eli voitaisiin kokeilla sitä, että annetaan, jos tilanne siihen menee, niin annetaan jonkun maan ikään kuin kaatua. Että sitä ei lähdetä lainottamaan niin EU-tason ratkaisulla esimerkiksi tämmöisille uusille elvytysrahastoilla tai sen kaltaisilla elementillä? Pankit eivät ole liian suuria kaatumaan, valtiot eivät ole liian suuria kaatumaan, EU ei ole liian suuri kaatumaan, maailmakaan ei valitettavasti ole liian suuri kaatumaan. Mutta, sen, mutta tuon yhteisvelan jatkaminen ja venyttäminen ainoastaan pahentaa tilannetta hyvin kuuluisa moraalisen hasadin tilanne. Klassinen esimerkki, jossa tälläkin hetkellä keväällä 2000 2023 monet valtiot luissaan ytimissään tietävät, että tuhlaaminen melkeinpä kannattaa, koska EU maksaa viulut. Niin, kai mä, mäkin tässä niin kuin on sitten vähän, vähän persu, että kyllä, kyllä mä olen itse myös sitä mieltä, että, että näiden sääntöjen, ehkä, ehkä niitä sääntöjä pitäisi vähän kehittää, mutta, mutta sääntöjen pitää olla sellaiset, että, että kiusausta tällaiseen, tällaiseen ikään kuin ää, velkaantumiseen muiden rahoilla ei, ei synny. Se, että, se, että tota, ajatte, se, ja, ja se on niin kuin Teemu hyvin sanoi, niin sehän on aivan, aivan tämmöinen niinku perustason taloudellinen ää, asia, että, että jos, jos, jos ähm, että kannustimien pitää olla sellaiset, että ei voi, ei voi, niin kuin, ää, ei voi ikään kuin muiden, muiden, rahoilla velkaantua. Se, että miten tämä niin kuin käytännössä, käytännössä, toteutetaan ja onko meidän ikään, onko niin kuin mahdollista täysin ää, ää, niin kuin, ää, täysin välttää tämmöinen niin kuin, ää, eu tasonen yhteisvastuu, niin se on vähän vaikeampi ongelma ja mulla ei ehkä siihen Tosi hyvää vastausta, vastausta on, mutta tata, ää, ja, ja, ja mä itse niin kuin muistan, kun puhuttiin tästä elvytyspaketista, niin, niin, niin tässä suhteessahan mun mielestä niin, ää, meidän niin kuin poliittiset päättäjät ei aina ole ollut ihan täysin rehellisiä, kun ne on puhunut siitä, mitä, mi, miten, mi, miten, ää, mi, mitä tapahtuu ja aina sanotaan, että tämä on viimeinen kerta ja sitten se ei kuitenkaan ole. Että et tässä niin kuin mä... Jotenkin niin tota, ajattele vaan niin, että, että, että meidän pitäisi, että et, ehkä sitä yhteisvastuuta ei täysin voi välttää, mutta ehkä meidän pitäisi mennä sitä kohti rehellisesti ja silmät auki ja niin kuin avoimesti voitaisiin poliittisesti puhua siitä, että millaiset säännöt ä, niin kuin, ä, on – Milla, että ne on sellaiset, että niitä voi noudattaa ja että ne poistaa näitä, näitä, tota, näitä moraalikadon ongelmia. Mutta sitten taas mua ahdistaa myöskin tämä tällainen ää, moralistinen nyrkin puiminen siitä, että italialaiset meidän rahoilla elelee. Mä en usko, että sekään on ää, niin kuin kovin, kovin ää, hedelmällinen lähestymistapa. Oletko muuten kumpaa laitaa kokoomuksessa, kun tiedän, että kokoomuksessa on sekä tämmöisiä federalistisesti ajattelevia, eli jotka pitkällä tähtäimellä toivoisivat, että EU menisi enemmän niin kuin, tämmöiseen suuntaan, ja sitten on myös sitä toista laitaa, jotka taas ei halua tätä, niin kumpaa se itse enemmän edustat? Mä varmaan edustan sitä federalistilaitaa. Eli olisi toivottavaa, että pitkässä juoksussa niin kuin, lisääntyy kaikki yhteinen tekeminen No, ei tietenkään kaikki yhteinen tekeminen, vaan pitkässä juoksussa niin toivoisin sellaista EU-liittovaltioa, jossa olisi selkeästi määritelty ne asiat, jotka kuuluu EU-tasolla päätettäväksi ja niitä olisi vain ne asiat, jotka on pakko päättää EU-tasolla ja sitten mahdollisimman suuri osa olisi läheisyysperiaatteen mukaan päätettävissä sitten paikallisella tasolla ja ennen kaikkea sellaista EUta, missä, missä tosi paljon päätösvaltaa omasta elämästään olisi ihan tavallisilla kansalaisilla. Mutta niin, että, en, että liittovaltiokehityshän ei suinkaan tarkoita sitä, että tehdään yhdessä koko ajan kaikkea enemmän, vaan se tarkoittaa sitä, että määritellään selvästi ne asiat, mitkä tehdään yhdessä ja sitten mitä ei, ja loput asiat jää, jää sitten ei yhdessä tehtäviksi. Eli, eli toisin sanoen, osa Suomen valtion päätösvallasta EUlle, mutta ei niinkään yksilön päätösvallasta. No, siis, jos nyt ajatellaan, että millaisia liittovaltiot on, niin liittovaltiot, hyvä, toimivat liittovaltiot on sellaisia, joissa se liittovaltiotasolle on varattu tiettyjä asiat päätettäväksi. Ja sitten loput asiat on jätetty niille liittovaltion o, sitten osille, osille päätettäväksi. Ja tietysti kun mä liberaali, niin mä toivon myös, että Paljon on asioita, jotka ei ole minkään, millään valtiotasolla päätettäviä, vaan on ihmisten oma, ihan omassa elämässään päätettäviä. Mutta mä itse asiassa uskon, että hyvässä liittovaltiossa niin ihmisten vapaus niin kuin, voi lisääntyä verrattuna tämmöiseen ahtaaseen kansallisvaltioajatteluun. Mutta, mutta se, että miten me päästään semmoiseen EU-liittovaltioon, missä me ei tavallaan kriisien kautta pikkuhiljaa ajauduta johonkin rakenteisiin, vaan – vaan me tehdään, niin käydään avoin poliittinen keskustelu siitä, millaista rakenteet me halutaan ja sitten pystytetään tänne, niin se onkin sitten ihan eri, eri, eri kysymys. Kylläpä minä persuteemuna perskuleesti ilahduin siitä, että kokoomus ilmoittautui yhteisvelan vastustajaksi – mitä terveisiä, Heikki, lähetät menneisyyteen Jyrki Kataiselle ja Aleksander Stubbille? Siis en, en vastusta yhteisvelkaa sinänsä. Mun mielestä voi hyvinkin, on mahdotonta olla ikään kuin toimia ikään kuin mennä kohti liittovaltiokehitystä ettei, ilman, että olisi jotain yhteisvelkaa. Mutta tietenkin vastustan ekonomistina sitä, että että ö, luodaan säännöt, jossa jo, jollain on niin mahdollisuus ikään kuin ratsastaa muiden maiden maksukyvyllä itse velkoantuakseen. En, en, en tietenkään kannata sitä, mutta, mutta se sitten, sitten tietenkin niin, niin, niin ainahan, mitä mä sanoisin, ainahan niin tarjolla ei ole vain sitä parasta mahdollista vaihtoehtoa, että usein, usein on Poliittiset päätökset joudutaan tekemään, valitsemaan huonoista vaihtoehdosta parhaat ja silloin kun ollaan tämmöisen, ollaan EU-jäseniä, niin välillä ne, ne päätökset on meille huonoja ja välillä ne on meille, meille hyviä. Se, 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 sekin kuuluu tähän, tähän ikään kuin yhteisön luonteeseen. Joo no, pääomat ja raha liikkuu eu mutta tietenkin toinen mikä liikkuu on ihmiset. Ja yksi kysymys, mihin olisi kiinnostavaa teidän näkökulmat kuulla, on tämä tota, tämmöinen niin kuin taakanjako, ja jos puhutaan nyt turvapaikanhakijoista ja pakolaisista. Eli tämähän on ollut välimerellä tietysti akutti ongelma, eli It Italiaan, Kreikkaan, just näihin maihin tulee paljon näitä pakolaisia. Mutta toisaalta ei nyt ihan mahdoton skenaario kuvitella, että Suomen rajalle tuolta Venäjältä olisi tulossa suuri määrä pakolaisia, niin tulisiko EUlla olla tämä taakajakomekanismi. tai mi miten te näette tänne, että onko se hyödyllistä, että me ollaan eu sovittu sitten joku tämmöinen etukäteen joku jakomekanismi, että sitten ka ikään kuin kaikki EU-maat osallistuu näiden kotouttamiseen, vai jätetäänkö ne sitten näiden ikään kuin rajavaltioiden kontolle, mitä te olette tästä mieltä? Todella ikävä sanoa, mutta taakka ei jakamalla kevene. Väestörajähdys tulee Afrikasta silmille. Riippumatta sodasta ja rauhasta. Ja niin paljon kuin podenkin lähimmäisen rakkautta ja myötätuntoa kaukaisia myötäihmisiä kohtaan, niin joudun sanomaan, että rajat kiinni sekä idässä että etelässä. Eli toisin sanoen ei päästettäisi näitä, tai nykyistä vähemmän päästettäisi ollenkaan ihmisiä EU-alueelle. Eli ihan EU-ulkorajoille siis vaan tota, aidat tai niin muut ratkaisut, että ei ihmisiä tänne enempää. Jos tarkoitat siis pakolaisia. lähintä, lähintä pakolaiskriisiä, niin aitakaan ei vyöryä luultavasti pidättele. Ainoa hätäratkaisu on se, että puinen itäsuomalainen tyhjä kansakoulu, sinne tilapäismajoitus, soppatykki ja vapaaehtoisten voimin yritämme selvitä pahimman ylitse. Turvapaikan hakumenettelyä ei voi soveltaa satoihin tuhansiin tai miljooniin ihmisiin. Sen sanoo terve järki voi olla, että ne loppuun ne tyhjät koulutkin, jos miljoonia ihmisiä, ihmisiä tulee. No, e, ja soppatykki, soppatykkikään ei taida riittää. Mutta ainakaan Soppa. eivät riitä pakolaiskusten tilat tai no. migrin Mikrin etukäsittelijöiden voimavarat tai Kreikan saarien piikkilanka. No, niin tämä on tietysti niin, tietysti, että mihin, mihin, jos mennään dystoppiseen skenaarioon, Suomeen tulee miljoona pakolaista, niin sitten tietysti ei ole oikein nämä kysymykset on aika irrelevantteja, mutta nyt jos ajatellaan tämmöisiä tätä yleistä tilannetta, semmoista mikä, mikä, hyvinkin voi tulla, niin, niin tietenkin optimaalisessa tilanteessa niin, tot, niin olisi, olisi ta, taakanjako, Että se, on, se on, se on, selvä. Se on tietysti ikävä puhua ihmisinä, ihmisistä, taakkoina, mutta, mutta se, olisi, se sehän olisi tietenkin, tietenkin olisi hy, hyvä asia. Se on selvästi sellainen asia, joka, joka niin kun, missä, missä, ne ihmiset, jotka, ne maat, jotka on EUn ulkorajoilla, niin, niin, niin vain sijaintinsa takia, niin, niin sitten ne joutuvat, joutuvat, kantamaan suurin osan siitä taakasta, ellei tällaista mekanismia ole. Se, että onko sellaisesta mahdollista sopia, niin se, se, on, se, on, toinen kysymys. Sehän on osoittautunut erityisen, erittäin, erittäin, erittäin vaikeaksi. Kokonaisuudessaan, niin, tota, niin, niin mä... E itse, itse en ö, jaa tätä perusajan dystopista maailmankuvaa, missä, missä, tota, missä maa, maahanmuutto on, on, on uhka ja missä, missä Euroopan täytyy, täytyy luopua kaikesta, tota, paitsi kaikesta kansainvälisistä sopimuksista, myös, myös, myös kaikesta inhimillisyydestä. Itse asiassa mä näen maahanmuuton ö, tai pikemminkin ihmisten kansainvälisen liikkuvuuden, niin, niin tota, aika lailla voimavarana sitä se ä, historiallisesti on, on, on ollut. Totta kai siihen liittyy ä, ongelmia ja riskejä, mutta, mutta niin, niin tietysti niitä on elämä, elämä täynnä, täynnä muutenkin. Mikä ihmeen dystopia maailmassa on viimeisen kolmen vuoden aikana tapahtunut paljon yllättävämpiä ja epätodennäköisempiä asioita kuin viiden miljoonan 10 miljoonan ihmisen kansainvälisessä Totta hemetissä siihen pitää varautua. Niin se, mutta se on varautuminen on se, että niin pannaan, pannaan tota rajat kiinni. Mä, mä... Autamme ihmisiä paikan päällä Afrikassa, kun on keksitty. En me tarvitse kaikkeen Suomen valtiota ja EUn elimiä. Hyvän, hyvän tekeväisyys käy se silläkin tavalla, että kukin lahjoittaa siihen tarkoitukseen, no, siis, joka on tietysti, pyhi. tietysti. niin mulle ei ole mitään hyvän vastaan, se on erittäin, erittäin tota, hieno asia ja, ja, ja sitä pitäisi Suomessa kaikin tavoin edistää. Se on ehkä Suomessa vähän, vähän näivettynyttä, mutta en usko, että globaalien ongelmien ratkaisussa niin, tota, niin hyvän on, on ensisijainen tietysti jos, asia, jos ajattelee sitä asiaa niin kuin tosi isossa kuvassa, niin, niin mun mielestä niin se pitkän tähtäyksen ratkaisu, ainoa ratkaisu tähän ongelmaan on se, että me nostetaan ihmiskunnan elintasoa niin, että, että ne miljardit ihmiset, jotka tällä hetkellä elää köyhyydessä, niin, niin saadaan, saadaan heidän elintasonsa nostettua säällisesti. Ja kansainvälinen liikkuvuus on tietysti tässä niin kuin merkittävä osa, että meillä on, meillä on valtavia ö, tuottavuuseroja ö, kehittyneiden maiden ja kehittyvien maiden välillä. Ja, ja ihminen, joka muuttaa köyhästä maasta rikkaaseen maahan, niin, niin hänen tuottavuutensa moninkertaistuu. Eli tässä on niin kuin vahva hyvinvointi ja tuottava voima. Mutta kyllä tietysti niin kuin kaikki, ei voi, kaikki ei voi muuttaa, joten on, on myös erittäin tärkeää, että me saadaan saadaan tota, ta, ta, talouskasvua aikaan niillä alueilla, missä, missä, sitä tähän asti ei ole ollut. Ja tämä ei ole mikään helppo tehtävä. Ää, sehän on, ää, jos me ajatellaan niin kuin, millä tavalla niin kuin ne maat, jotka nyt on rikkaita, niin on kehittynyt, kehittynyt rikkaiksi, niin, niin samanlainen prosessi täytyy, täytyy saada, saada, käyntiin ää, myös, myös, siellä, missä, missä, se tällä hetkellä ei ole, ei ole käynnissä. Ja tämä on niin kuin meidän mun mielestä niin kuin ihmiskunnan prioriteetti numero yksi. Miten me saadaan koko ihmiskunta säälliselle elintasolle niin kuin, ei joskus 300 vuoden päästä, vaan vaan, vaan vaan suhteellisen nopeasti. Köyhät teillä on aina keskuudessanne, sanoi kaikkien aikojen suurin yhteiskuntatieteilijä. Köyhyys ei nykymaailmastakaan poistu, eikä vähene, Köyhyys on. Luonteeltaan enemmän suhteellista kuin absoluuttista. Köyhyys ei ole sitä, että minulla on vähän, vaan sitä, että sinulla on enemmän. Ja tästä syystä afrikkalaisilla on hyvin luonnollinen tarve pyrkiä. Se toi, toi ei vain yksinkertaisesti pidä paikkaansa, että meillä on miljardeja ihmisiä, jotka on ihan mitattavalla, absoluuttisella tavalla köyhiä. Ja öö, se köyhyys. On, on sellaista, että se niin kun, ä, tuntuu kaikessa ja estää ihmisiä saavuttamasta potentiaalia elämästä, hyvää elämää. Se ei ole suhteellista luonnolta, vaan meillä on aivan absoluuttisia köyhyyden mittareita ja, ja, ja erittäin suuri osa ihmiskunnasta on köyhiä niiden mukaan. Ja heidän nostamisensa ä, absoluuttisesta köyhyydestä niin tota, on tietenkin prioriteetti numero yksi. Ja totta kai pitkällä tähtäyksellä niin myös, myös meidän täytyisi, täytyy ajatella niin, että, että se elintaso, mitä me pidetään säällisenä su, nykyiselle suomalaiselle, niin on, on, meidän täytyy vaatia samaa säällistä elintasoa kaikille maailman ihmisille. Saanko havainnollistaa historialla? Kyllä, kiitos. Minun ystäväni Jore Kartsa... Abdelkadir ja Pirtsa ovat vuonna 2023 köyhimpiä suomalaisia edelevät toimeentulo minimillä. Mutta heillä on paljon parempat sapuskat kuin 1700-luvun aatelisilla ja kenraaleilla. Ja he asuvat sellaisissa vuokra-asunnoissa, jotka ovat palatseja verrattuna aikaisempien vuosisatojen Röttelö kartanoihin. Onko köyhyys lisääntynyt ju, vai ju, vähentynyt? Se on vähentynyt? Se on vähentynyt hurjasti. Ja juuri tämä kehitys, mikä, mikä, mikä tarkoittaa sitä, että meidän köyhin elää monessa suhteessa paremmin kuin kuninkaallinen sataa vuotta sitten, niin juuri tämä kehitys meidän täytyy saada kaikkialle maailmaan. Mutta he ovat ei... silti omasta mielestänsä köyhiä ja potevat Mutta, alemmuuden tuntoa me... Nyt Hyvät meillä on, meillä on monta erilaista, erilaista köyhyyttä ja me voidaan keskustella erikseen tästä suomalaisten suhteellisesta köyhyydestä. Mutta mistä minä puhun nyt on, on ne miljardit, jotka elää edelleen sitä 1700-luvun köyhän elintasoa. Niitä on maailmassa erittäin paljon, niitä on aivan liikaa. Ja vähintä mitä me voidaan, minimi taso on se, että me, me tuodaan tämä kehitys, joka on tarkoittaa sitä – että meidän köyhät elää, elää paremmin kuin aateliset 300 vuotta sitten myös kaikkialle muualle maailmaan. Miten Suomi voi vaikuttaa tähän? Toivon Afrikalle ja Keski-Aasialle kaikkea hyvää koko sydämestäni, mutta kansainvaelluksilla pidot eivät parane. Niin, siis on, kansainvälinen liikkuvuus. On merkittävä hyvin, hyvinvoinnin lähde. Ihmiset, jotka maailman parhaat asiantuntijat on, on puhunut siitä, että se on triljoonan dollarin seteli, joka on jätetty lojumaan, lojumaan jalkakäytävälle. Eli jos me poistettaisiin kansainvälisen liikkuvuuden esteitä, niin, niin maailman hyvinvointi paranisi triljoonilla dollareilla. Tämä on, tämä on asia, joka on, joka on siis tutkimustietoa. mutta, mutta – se, että niin kuin, totta, se että sinä toivot hyvää, niin, niin se on mun mielestä oikein miellyttävää. Mutta, mutta mitä Suomi voi, voi tehdä? No siis totta kai me, meidän mahdollisuudet on niin kuin vähäiset, mutta me voidaan olla niin kuin hyvällä puolella tässä. Et mitä Suomi voi tehdä, on tietysti kehitysyhteistyö on yksi pieni osa, osa tässä. Eli me voidaan, voidaan, meillä on koko ajan tutkimustieto karttuu siitä, millainen kehitysyhteistyö oikeasti auttaa. Me voidaan avata meidän rajoja ihmisille, jotka tule, tulee tänne töihin. Se on hyvä meille, se on hyvä heille, se on win-win diili. Ja sitten tietysti niin tota, me voidaan kaikessa kansainvälisessä toiminnassa niin pyrkiä siihen, että kehittyvät maat pääsee mukaan tähän niin kuin maailmankauppaan, ja, ja kansainvälisille markkinoille, ja, ja tiety, joka on tiety, viime kädessä tietysti ainoa keino, millä tämä rikastuminen saadaan aikaan. Ja tietysti me voidaan omalta osaltamme edistää niin kuin sellaisia poliittisia ö, muutoksia, jotka on, on, ö, jotka edistää tätä laajapohjaista kehitystä, mikä on ennen kaikkea että jollakin tavalla niin kuin responsiivisen ö, hallinnon ö, tuominen. Ja, ja, sitten tämmöiset, että kun ihmiset pääsee itse, itse, päättämään asioista, niin se yleensä edistää myöskin sitten taloudellista hyvinvointia. Joo, kysymys molemmille. Tämä vähän menee nyt EUsta tähän kansalliseen politiikkaan, mutta antaa mennä niin, Onko työperäinen maahanmuutto hyvä asia Suomelle riippumatta siitä, millaisiin töihin tulee Suomeen? Pitäisikö siihen kannustaa vai pitäisikö sitä jotenkin suitsia? Hyväksyn työperäisen maahanmuuton ja kannatankin sitä siinä tapauksessa, että työperäinen ihminen tulee suoraan töihin, elää omalla palkallaan kotoutuu omin nokkinensa ilman kotoutusteollisuutta, joka pyörii veronmaksajien rahalla. Mikä on kotoutusteollisuus? Mitä siihen kuuluu? Kielen kulttuuri, tulkkaus, alkuvaiheen sosiaalipalvelut. Ilman kaikkea tuota on hyvä siirtolaisuus toiminut kautta historian Pohjois-Amerikassa, Euroopassa, kaukaisimmissakin äärissä. Jos tehtaalla oikeasti on työvoimapula, niin siitä vaan värväämään ja järkkää asunto siihen tehtaan piipun kupeen sillä tavalla homma toimii. Tässähän, tässähän tuleva kansanedustaja keskisarja jonkin verran poikkeaa oman puolueensa linjasta, mutta, mutta, ja, mutta kelpaa mulle. Mun mielestä työperäinen maahanmuutto niin on siis Suomelle ihan elinehto, että siis se on nyt puhdasta, puhdasta ikään kuin taloudellista matematiikkaa, että, että meillä niin väestö vanhenee, niin meillä tarpeet lisääntyy samaan aikaan kuin porukka, joka, joka tyydy, on tyydyttämässä niitä tarpeita, niin vähenee. Ja Me tarvitaan kaikenlaista maahanmuuttoa, että meillähän, meillähän hirveästi, niin, tota, eh, hirveästi niin puhutaan näistä huippuosaajista, ja, ja totta kai me, meidän täytyy jollakin tasolla, meidän täytyy lähteä mukaan siihen kansainväliseen kilpailuun näistä huippuosaajista, mutta me tarvitaan myös ihan niinku tavallista porukkaa tekemään ihan tavallisia duuneja, Et meitä vaan niinku loppuu, loppuu jengi. Ja se, se, se on tietysti niin, että, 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 että voidaan keskustella siitä, että millainen kotouttaminen ja muu on, muu on tarpeellista, mutta, mutta kyllä mä itse ajattelen, että myös siinä, että, että sen maahanmuuton helpottamiseksi on ihan hyvä olla jotain, jotain myöskin kotouttamispalveluita. Ja sittenhän tietysti... Ähm, Voidaan, voidaan miettiä sitten seuraavia sukupolvia, että, että meidän täytyy huolehtia siitä, että, että esimerkiksi peruskoulu ja varhaiskasvatus niin toimii semmoisina ikään kuin sitten viimeistään kotouttavina instituutioina. Mutta siis kyllä, mä uskon, että työperäinen maahanmuutto on meille paitsi mahdollisuus, niin se on myös välttämättömyys. Mikä ihmeen taikasana on tuo työperäinen ennen ihmiset vain tulivat ja menivät töihin? pidemmittä no. puheitta. Ja ihmettelen myöskin työperäisten maahanmuuttajien houkuttelua. Miksi semmoinen on tarpeen? Ei, Eivätkö normaaleja houkuttimia ole palkka, alhainen verotus, puhdas ympäristö? Ja EUllahan on lähes puolen miljardin ihmisen vapaa työmarkkina. Eikö se riitä houkuttelualue suomalaiselle piskuselle liike-elämälle? Miksi tarvitsee houkutella Afrikastakin huippuosaajia? Niin siis, on, siis siis, me totta kai EUn sisäiset työmarkkinat, niin se on, se on myös osa totta kai tätä ratkaisua, mutta suuressa osassa Euroopan maita on, on samantyyppisiä ongelmia, ongelmia kuin, kuin Suomessa. Että väestön vanheneminenhan ei suinkaan ole vaan, vaan suomalainen – suomalainen ongelma, vaan se on, se on ongelma, ongelma, kaikissa niissä länsimaissa, missä ei ole hirveästi, hirveästi maahanmuuttoa, maahanmuuttoa, ollut. Työperäinen maahanmuutto sanana, niin itsekin vierastan sitä, mutta mun tulkinta on se, että se on nimenomaan jouduttu ottamaan käyttöön sen vuoksi, että, että, että sun puolueetoverit niin on, niin, railakkaasti kritisoineet tätä maahanmuuttoa, että, että on, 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 jotenkin niinku tähän keskusteluun sitten haluttu niinku varsin keinotekoinen erottelu tehdä. Itse niin kuin voitte syyttää, syyttää sitten idealistiksi, mutta minä ajattelen niin, että, että, että kaiken maahanmuuton Suomeen pitäisi johtaa työhön, jolloin tätä niin kuin keinotekoista erottelua eri maahanmuuttolajien välillä ei, ei tarvitsisi tehdä. Ja tässähän me on onnistuttu kauhean hyvin ja siihen on, siihen on, monia syitä ja meidän ehkä täytyisi vähän parantaa, parantaa toimintaa siinä. Mutta, mutta mä uskon, että, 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 kaiken maahanmuuton pitäisi olla, olla työhön johtavaa ja si, silloin just nimenomaan tätä, tätä sun vähän keinotekoisena pitämään erottelua ei tarvitsisi tehdä. Väestötieteilijöillä muuten on vaikeuksia tärkeän aiheensa yleistajustamisessa. Suurin osa suomalaista kai luulee, että me vanhenemme ikuisuuteen ja maailman tappiin saakka. Ja lopulta Suomessa asuu vain 70-80-vuotisia papparaisia mummeleita, jotka eivät pysty lisääntymään. Väestöpyramidi tasottuu aivan luonnollista tietä kun suuret ikäluokat kohta poistuvat keskuudestamme ja heidän jälkeensä me keskikokoiset ikäluokat. Meillähän pöyristeltiin työvoimapulaa 2000-luvun alussa. Kauheita asioita tapahtuu, kun suuret ikäluokat jäävät eläkkeelle. Nyt ne ovat kaikki jo yli 70 ja kauheita asioita tapahtuu. Ne... 370 000 työ, työtöntä on Suomessa, se on kauhea asia kyllä. syntyvyys on kyllä koko ajan ollut laskus. Tai kyllä. siis, että nyt, nyt, syntyy vähemmän kuin kymmenen vuotta sitten. Mutta ei se ikuisesti ei, voi laskea. Ei, siis, mutta niin kuin 30 vuotta, 40 vuotta on pitkä aika, me ehditään siinä ajassa, niin meidän, meidän talous ehtii näivettyä ja me ehditään, ehditään köyhtyä. Se, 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 että kaikki kuolee lopulta, niin se on tietenkin totta, mutta, mutta ei, se on, se, on, se on myös asia, joka näissä laskelmissa on otettu, otettu huomioon. Mutta ihminen, joka nyt tulee, jää pois työelämästä, niin hän elää vuosikymmeniä ö, vielä. Ja se on tietenkin iloinen asia. Me ollaan kaikki tosi iloisia siitä, että me eletään pitkään. Mutta samaan aikaan meillä täytyy funtsia, että, että miten me, miten me tota, ö, pystytään olemaan niin kuin musertumatta sen taakan alle. Ja mitä, mitä, mitä tästä aiheuttaa. Tää, tää, tässä ei ole mitään väärinkäsitystä tai, tai että kukaan muu ei olisi huomannut sitä, että ihmiset lopulta kuolee. Se on kyllä ihan huom otettu huomioon näissä laskelmissa ja ne on hurja luettavaa. Jos niikseen tulee, me pärjäämme täällä Suomessa ihan hyvin pienemmälläkin porukalla. Kolmen miljoonan, neljän miljoonan asukkaan Suomi pystytti melko hyvän talouden, korkeakulttuurin, sivistyksen ja elämänlaatu Kyllä, mutta Ei se, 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 se 3-4 miljoonaa Suomi oli, se oli aivan väestörakenteelta aivan toisenlainen kuin nyt. Silloin näitä, silloin terveydenhuolto ja, ja vanhu, vanhuuden, vanhuuden, ja muut, niin järjestelmät oli aivan tois, toisenlaisia. Se, että, se, että nyt meillä on kasvava nuori 3-4 miljoonaa väestö, niin on aivan eri asia kuin, että meillä on taantuva ja vanheneva 3-4 miljoonaa väestö. Ihmiset jotka, ihmiset, jotka työkseen miettii näitä asioita, on Teemu niin kuin nämä kalkyylit tehnyt. Siinä ei ole, niin kuin, ei ole, mitään epäselvyyttä siitä, että jos me annetaan tämän väestön muutoksen tapahtua, niin se tarkoittaa sitä, että me näivetytään ja me köyhdytään ja meidän resursseista merkittävä osa niin kuin menee terveydenhuol- yhä paisuviin terveydenhuoltoon ja muihin kustannuksiin. Ja tä, tätä, tätä, voi olla, että tämä on sulle ok, mutta suurimmalle osalle ihmisistä tämä ei ole ok, vaan me halutaan, että Suomi kukoistaa ja kasvaa, ei, ei näivety ja, ja, ja pienene. Siitä vaan peitto heilumaan ja Suomi uuteen kukoistukseen. Juuri kantasuomalaisten kehdon syntyvyyden takia Suomella ei ole varaa maahanmuuttoon, koska maahanmuuttajat tilastollisesti todistetusti huonontavat huoltosuhdetta. No, Tämä täm, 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 täm ei mitenkään, mä en usko, että olet välttämättä tämän asian paras asiantuntija. Aiden ei ole peittoasia voi. no siis siinä mä uskon, että sä voit olla niin kuin, erittäin poikkeuksellisenkin taitava. henkilökohtaista kokemusta toki, toki, ei ole. Mutta, tota, mutta, siis näin, näin ei vaan ole. Siis se on, se on, se on, se on, to, on tosi asia, että, että, että vaikka syntyvyys nyt ajanomaisesti saataisiin nousemaan, mi, mitä tietenkään ei saada, koska ihmisiä ei voida pakottaa lisääntymään, niin se ei tulisi riittävän ajoissa apuun. Aino, ainoa tapa, millä me voidaan ratkaista tämä yhtälö, on se, että tänne tulee lisää lisä jengiä tekemään hommia ja rakentamaan uutta elämää tänne Suomeen. Se on ainoa asia, mikä millä tämä pystytään ratkaisemaan. Ja totta kai siihen se on niin kuin jollain tavalla, siihen sisältyy erilaisia, erilaisia riskejä, mutta ö, paljon pienempiä, no riskit on paljon pienempiä, kuin se, että jäädään, jäädään vain odottelemaan, odottelemaan tulevaisuutta. Ja tuo on erittäin vaarallinen ajatus, mikä mun, minkä mä aistin, että niin kuin monilla perussuomalaisilla on, että pärjättiin sitä ennenkin, tai että... Tai että ö, tai että jos me, jos me, nyt vaan jäädään, ei tehdä mitään, niin sitten, me, sitten palaa joku niin kuin menneisyyden kulta -aika. Näin ei tule tapahtumaan, vaan jos me jäädään paikalleen, niin, niin meille käy huonosti. Otetaan tuota, vi, viimeinen kysymys. Tämä olkoon että tehtävä pääsykoetehtävä Arkadianmäelle ja pisteyttäjänä toimii äänestäjät. Eli tällä tämä on semmoinen, kun mä itse kuulin tämän, niin tämä kuulosti tosi niin kuin haastavalta dilemmalta myös – mutta siis tällä hetkellä meillä on ilmeisesti Suomessa tilanne, että noin viides osa ammatillisen koulutuksen saavista suomalaisnuorista koulutetaan lähihoitajiksi. Ja samaan aikaan meillä on kuitenkin sit tilanne, että koska tää, näitä ikään kuin hoidon tarpeessa olevia ihmisiä, heidän määrä suhteessa työikäiseen väestöön kasvaa koko ajan. Eli toisin sanoen jonkinnäköinen tarve on saada joko lisää lähihoitajia tai sitten, että ikään kuin sama lähihoidon työ hoituu jotenkin tehokkaammin. Ja sitten tämä lähihoitajat on tämmöistä matalasti palkattua ja matalasti kolt tavallaan niin kuin toisen asteen koulutettua työtä. Eli ei sitä korkeakoulutettua työtä, jota sitten taas toisaalta sanotaan, että suomalaisen nuorten koulutusta se pitäisi nostaa. Niin miten te lähtisitte ra tämän ratkaisemaan? Eli toisin sanoen, miten me saadaan tämä hoidon tarve täytettyä Suomessa tulevaisuudessa? Tiedätkö, mikä tuossa yhteydessä on kaikkein pelottavinta? Se, että edes rahalla tai millään maahanmuutto taikatempulla emme saa lyhyellä aikavälillä tarpeeksi lähihoitajia. Suomesta tulee semmoinen yhteiskunta, jossa ne työikäiset ihmiset, jotka suinkin kykenevät ja jaksavat, huolehtivat omista vanhemmistansa ja isovanhemmista. Jopa Anoppi saattaa muuttaa yhden katon alle, jos taittaa koipensa. Tämmöisessä elämänjärjestyksessä voi tulla toimeen. Se ei tarkoita mitään humanitaarista katastrofia. Yhteiskunnan pienentyminen tarjoaa tilaa ihmisten isoille hyveille. Tämän näin ei näin, niin valitettavasti ole. E, on, on, ongelma on täsmälleen se, että tämä on niin hirveän monimutkaisesti usein puhutaan tästä niin väestön vanhenemiseen liittyvästä ongelmasta, mutta tuossa se just näkyy. Eli, eli kun meidän väestö vanhenee, niin me samaan aikaan on vähemmän ihmisiä tekemässä töitä, ja yhä suurempi osa niistä, jotka tekee töitä, niin niiden täytyy tehdä hoivatyötä. Ja jos ei me tehdä mitään, niin tämä kehitys vaan jatkuu ja jatkuu. Meillä on yhä vähemmän ihmisiä tekemässä hommia, ja yhä suurempi osa niistä joutuu tekemään hoivatyötä tai saa tehdä. Sehän on, hieno, sehän on hienoa työtä. Mutta mitään muuta ratkaisua tähän ongelmaan ei ole kuin se, että meillä tulee lisää jengiä niin, että meille riittää ihmisiä tekemään niitä muita hommia, ja sitten meillä riittää ihmisiä tekemään niitä. Hoivatöitä ja sitten meidän riittää myöskin veronmaksajia maksamaan, ne. Ni, maksamaan ne, ni, ni, niille palkkaa, kunnollista palkkaa niille, jotka sitä hoivatöitä tekee. Tämä dilemma ei yksinkertaisesti ole mitään muuta ratkaisua muuta kuin, että tulee enemmän ihmisiä tekemään töitä. Ja se, että ihmiset ryhtyy hoitamaan omia niin vanhempiaan, niin se ei, ole, se ei ole ratkaisu. että Se on taas haikailua johonkin se menneisyyteen, jota ei koskaan ollut tai jos oli, niin se oli hyvin erilainen. Eli silloin, kun vanhukset hoidettiin kotona, niin lääketiede ja vanhusten, vanhusten tar tar oli hyvin kehittymätöntä, Vanhu van se kotihoito oli, oli, oli riittävää. Silloin, silloin oli myöskin niin, että vanhukset ei elänyt kovin pitkään, eli nyt, nyt, nyt kukaan ei voi hoivata 20 vuotta äitiä kotona. Ja myöskin työmarkkinat oli erilaiset sillä tavalla, että, että se oli mahdollista se kotona se vanhusten hoivaaminen, nythän se, nythän se käytännössä se, se ei, vaan, se ei ole mahdollista yhdistää työuraa siihen, että hoitaa täyspäiväisesti vanhusta kotona. Tämä on, niin kuin haihattelua, tää on siis täyttä haihattelua tällainen ratkaisu ja, ja koko se ajatus, että me, jollain, että me hoitamalla vanhukset itse me voitaisiin ratkaista tämä asia. Ei voida. Itse asiassa, jos me hoidetaan vanhukset kotona, niin siihen menee vielä enemmän resursseja, kuin jos me hoidetaan ne se, semmoisissa, niin jos ne hoitaa ammattilaiset, jotka, joilla on ammattitaitoa ja jotka voi hyödyntää skaala skaalaetuja. Me, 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 meidän ongelma on se, että meillä menee suuri, liian suuri osa resursseista vanhusten hoitamiseen. Ja nyt ehdotus on se, että me käytetään vielä suurempi osa meidän resursseista siihen. Tämä ei ole ratkaisu. Ratkaisu on hyvin yksinkertainen. Se on suorastaan niin kuin matematiikkaa, se on se, että meille täytyy tulla enemmän jengiä tekemään duunia, että me saadaan maksettua se työtä tekevien duuni, että me saadaan samaan aikaan tehtyä kaikki muut asiat, mitä meidän tarvii tehdä, ja se koko ajan lisääntyvä hoivatyö. En minä tykkää vaihtaa Anopilleni niin vaippoja, pelkään vain pahoin, että sekä hoivaajat että hoivattavat olemme yksin tässä matosessa maailmassa, kun... Yhteiskunta nimisen hepun selkä katkeaa mahdottoman taakan painosta. Niin, jos me noudatetaan niin perussuomalaisten politiikkaa, niin voi olla varma, että juuri näin tapahtuu. Joo, kiitos Teemu ja kiitos Heikki tästä. Kiitos. Kiitos katsojille ja ja jakakaa kaverille jaksoa ja laittakaa taas kommentti Kemptora aikamahan. Niin <coughs> nähdään seuraavassa jaksossa. moi!